Mitä teet? Kassaan golfin konetta. Ensimmäinen lähtö on tosiaan siellä. Hyvin lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon ensimmäiseen. They see me rolling, they hating. Patrolling and trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Trying to catch me riding dirty. Tunti meni, niin sain tämän tekniikan nyplättyä tieltä Volvosta itsestään pois. Vähän on tuo Sierran kori omistaja ruvennut hurjimaan, että jos laitettais kuitenkin niin kiljotiini läppärunko tuohon Sierraan. Saa nyt nähdä, on meillä varaa suunnitelmana tietenkin kaasuttajat, mutta tässä voi jotain pieniä ongelmia tulla, kun tätä ruvetaan testailemaan, mutta valmiudet on. Mitä Sierraan sain eilen tehtyä, niin kun säännöt on muuttunut niin paljon auton rakennuksen aikana, niin poikki palakit. Sitten tästä puuttuu vielä pari kaariputkea, tuo nurkkavahvistus ja toinen oviputki. Sähköjä jonkun verran aloittelin valot taakse ja jotain pieniä vetoja, mutta ja ratti tietysti ei enää ole David Hasselhoff. Mut vielähän siinä tekemistä on. No niin, ja siinä on sitten puolitettu vaihteisto nyt peesissä. Ruokatunti painaa päälle, mutta sitten ruvetaan nostelemaan sitä tuonne keulalle. Kamiina on nostettu sinne ja tuossa on auto-omistaja tai kori-omistaja on rakennellut näitä kuilottiineja tässä. Koneen lepää nyt kumityynnyillä ja no torvet nyt näyttäis mahtuvan tänne paikalle, että toivottavasti nyt ei mene tämä työ ihan hukkaan, että jollain lailla saatais toimimaankin tämä ruisku. Siihen jää tosiaan K-jetti hoitamaan sen suihkutuksen ja kiljotiini läppärunko. Itse tehty tuommoinen. Sepä selvii sitten lähempänä heinäkuun puolta väliä, että ruppiko pelittääkö tämä vaiko eikö. Vaihekeppi pitää vielä jatkaa vähän taaksemmaksi, ei sattunut tuohon reikään. Kiitoksia tälle upealle fanille, joka on tämä maton minulle tehnyt.